Pian hallitsemme taikaulottuvuuden jokaista koulua. Eikä kukaan voi meille mitään. Aloitetaan Linfeasta. Selina, löytyisikö sopiva tarina? Kas juu. Kaikki Linfiassa tietävät tarinan puuihmisistä. Muinaisista ritareista, jotka ottivat puiden ulkomuodon. Legendarium, herätä puuihmiset horroksesta ja laita ne tekemään tuhoa Linfeassa! Hei, lopettakaa, jokin on pahasti vialla. Katsokaa taivaalle. Noidat! Ne saivat pilvitornin lentämään! Wow, kappas vaan. Voi ei, puuihmiset, mitä niille tapahtuu? Varo! Niiden pitäisi olla kilttejä. Varohan, Kalikka, minua et kiusaa. Winksit, moontaudutaan! Wings-taikaa! Sirenix! Mä tunnen voiman valtaa merteen. Se sisintäin mun tahtoa Lohikäärme, tulen keiju! Sirenix aikaan saatan liikkeen. Flora, Ja luonnon keiju! vesimaiden kuljettaa. Se mun Leila, kauas aaltojen keiju! Stella, auringonpaisteen keiju! Merten pohjaa. Tekna! Teknologian keiju! Muusa! Musiikin keiju! Miele, mene suojaan! Hoitele nuo örkit! Älä minusta huolehdi! Minä autan! Wow! Kesäkukka! Taitavasti tehty! Spesialistit, valmistautukaa!